Tervetuloa 2013 PDF Mastersin arvontaan, viides PDF Masters edessä ja kohta tehdään arvonta. Arvonta tekee tietysti PDF Mastersin emäntä eli Heli. Mitäs odotat kisalta? No ainakin samanlaista kuin viime vuonna, eli hyvää kisaa taas tietysti. Hyvää kisaa, näin me odotetaan. No emme sen pitemmittä puhetta, ei tässä nyt sen syvällisemmin analysoida, kun nyt tehdään arvontaa. Meillä on jo 8 ykkössijoitettua, eli vanhaan malliin PDF-listan mukaan, yhden vuoden listan mukaan. Ja ihan miten siellä säännöissä sanotaan, että ykkössijoitettu menee ykköslohkoon ja 8 sijoitettu kakkoslohkoon ja näin päin pois ja sinne ykköspelaajaksi. Ja siellä on silloin Jani Haavisto ykkösessä, Asko Niskala kakkosessa, Veijo Viinikka kolmosessa, sitten on Marko Kantele, Jarkko Komula, Vesa Nuutinen, Ulf Seeder ja Petri Korte. Eli tässä on nämä. Ja sitten seuraavaksi me arvotaan ne kakkospelaajat, ja sehän on perinteisesti ollut tämä ryhmä, missä meillä on naiset. Ja juniori. Naiset ja yksi juniori. Niin, sulla on siellä yksi juniori. Ja sitten siihen, ja niitä on nyt yhteensä 4 kappaletta. Eli me siihen sitten on arvottu 4 lisää, ja se me tehtiin jo tässä kuvaruudun ulkopuolella. Eli meillä on se 8 muuten. Nämä menisivät nämä naiset tähän ensimmäisiin lohkoihin ja se on reilumpi, että ne jakautuu tasan. Eli nyt sitten lähdetään liikkeelle. Eli ykköslohkon kakkospelaaja on Lumi Silvaan. Sitten kakkoslohkon kakkospelaaja Maret Liiri. Sitten kolmoslohkon kakkospelaaja on Juuso Raittila. Juuso on siellä siis junioristatuksella ja tietysti vaikka juuri 18 täytti, mutta oli vielä kutsun aikaan alle 18. Neloslohkoon tulee Marko Lokkinen. Noin. Vitoslohkon kakkospelaaja on Jarmo Suuronen. Sitten kutoslohkon kakkospelaaja on Juha Mäkinen. Seiskalohko Kirsi Viinikainen. Viime vuonna jäi tuplatikan päähän jatkopaikka alkulohkosta, miten käy tänä vuonna. Ja kasilohko Markku Ukomaan Aho. Ja sitten me otamme tämän ison nipun, mistä lähdetään sitten menemään rivi kerrallaan, eli lohko kerrallaan ja aina päällekkäin kolmonen, nelonen näin päin pois ja sieltä sitten vain kaivelemaan. Eli Jukka Laine menee ykköslohkoon kolmos pelaajaksi. Se pelijärjestyshän määräytyy siinä sitten samalla. Kakkoslohkoon Anssi Montonen. Anssi ei osaa tanssia, mutta tikkaa se osaa heittää. Kolmoslohko Esko Pietikäinen, pari kertaa lavallekin päässyt pelaaja. Viime kausi ollut vähän rauhallisempaa, miten käy nyt. Neloslohkoon Kari Koskiranta menee sinne kolmospelaajaksi. Älä nyt pidä niin kovaa kirjaa, ei meillä nyt tässä ole. Sitten vitoslohko kolmospelaaja Jari Rantanen. Toivotaan, että käsi on kunnossa. Kutoslohko kolmospelaaja Tuur Björn Gustafsson. Lyhennetään vähän. Noin. Sitten seiskalohko ja kolmospelaaja Miika Kangas. Sinne Kirsin kanssa ja Uffen kanssa samaan lohkoon, että näin siinä voi joskus käydä. Sitten kasilohko ja kolmospelaaja Janne Kiiski. Kiski tuli sieltä. Kiiksi. No niin, Heikkilä opettelee kirjoittamaan. Sitten nelospelaaja ykköslohkoon Kalevi Markkanen. Kalevihan on tänä vuonna jo Janin kerran voittanut, miten käy tuossa alkulohkossa. Sitten kakkoslohko Aaron Knox. Aaron oli lähellä päästä niin sanottuun kakkossijoitettu ryhmään, mutta eipä päässyt kuitenkaan. Sitten kolmos lohko, siellä on Seppo Rantala. Neloslohko ja nelospelaaja Petri Aksentjev. Noin.
Vitoslohko, nelospelaaja Markku Kinnunen. Sitten kutoslohko, nelospelaaja Marko Huovila. Seiskalohko, nelospelaaja Jarkko Rönkkö, 3 kertaa lavalla täällä Mastersissa, miten käy tänä vuonna. Ja kasilohko, Jarmo Nissilä on siellä nelospelaaja. Sitten palataan taas ykköslohkoon ja vitospelaaja Teemu Kaltti. Sitten kakkoslohkoon vitospelaaja Jari Nissinen. Sieltä on muodostumassa aika kova lohko. Sitten kolmoslohko, Pasi Hyttinen menee sinne. Veijon, Juuson ja Eskon ja Sepon seuraksi. Sitten neloslohko, Jani Lehtinen. Sitten vitoslohko ja vitospelaaja Toni Torniainen vastikään S:n hopeata parissa. Oho, ei kannattaisi kirjoittaa ja puhua samaan aikaan. Meinais mennä, no. Ei meillä onneksi olekin Torniainen. Noin. Sitten on kutoslohko ja vitospelaaja Kennet Jungars. Eli Kentsu. Seiskalohko, vitospelaaja Mauri Heiskanen. Kasilohko, vitospelaaja Mikko Suominen. Noin, sitten palataan takaisin taas ykköslohko ja kutospelaaja Jyri Rita. Kakkoslohko, kutospelaaja Ilkka Mursu. Kolmoslohko, kutospelaaja Pasi Lauri. Neloslohko, kutospelaaja Jari Haavisto. Sitten vitoslohko, kutospelaaja Sami Reijonen. Sitten kutoslohko, kutospelaaja Teuvo Haverinen. Seiskalohko, kutospelaaja Jari Nieminen. Ja kasilohko, kutospelaaja Timo Hirsimäki. Ja sitten vielä yksi rundi näitä vakiovetoja, eli seiskapelaajat. Ykköslohko on Aleksei Boris. Kakkoslohko on Joonas Heiskanen. Kolmoslohkoon Marko Luoto. Neloslohkoon seiskapelaaja Pertti Taivaloja. Vitoslohko seiskapelaaja Ville Petäjämäki. Sitten kutoslohko seiskapelaaja Tatu Pehkonen. Seiskalohko, Kullervo Lauri. Kasilohko, seiskapelaaja Janne Tilus. Ja sitten meillä on vielä nämä niin sanotut kakkossijoitetut, eli se menee myöskin ihan PDF-rankingin, yhden vuoden rankingin mukaan. No siellä oli sitten 8. siellä oli 4 samoilla pisteillä, niin otimme sitten henkilön, joka oli viimeisenä saavuttanut pisteitä. Voitte katsoa sieltä rankkilistalta, kenestä oli kysymys, niin ei tarvitse selitellä. Eli kuka on viimeisenä kerännyt pisteitä, niin sitten. Mutta nämä arvotaan, eli nyt sitten ykköslohko ja kasipelaaja. Ali Roberts.
kakkoslohko, kasipelaaja Heikki Hyvönen. Kolmoslohko, kasipelaaja Hannu Suominen. Jota täällä on puolet KSD-miehiä tossa, mutta ei se mitään. Neloslohko, Juha Koutonen. Sitten vitoslohko, kasipelaaja Olli Reijonen. Aha. Taas meinas vähän tulla vika ruutuun tuo. Sitten kutoslohko, kasipelaaja Jaakko Kiiski. Seiskalohko, kasipelaaja Kim Viljanen. Pääsevät Uffen kanssa samaan lohkoon. Ja sitten kasilohko ja kasipelaaja Paavo Müller. Eli kerrataan sitten vielä nopeasti. Ykköslohko Jani Haavisto, Lumi Silvaan, Jukka Laine, Kalevi Markkanen, Teemu Kaltti, Jyri Rita, Aleksei Boris ja Ali Roberts. Kakkoslohko Asko Niskala, Maret Liiri, Anssi Montonen, Aaro Knox, Jari Nissinen, Ilkka Mursu, Joonas Heiskanen, Heikki Hyvönen, ei mikään hassumpi lohko. Kolmoslohko Veijo Viinikka, Juuso Raittila, Esko Pietikäinen, Seppo Rantala, Pasi Hyttinen, Pasi Lauri, Marko Luoto ja Hannu Suominen. Neloslohko Marko Kantele, Marko Lokkinen, Kari Koskiranta, Petri Aksentjev, Jani Lehtinen, Jari Haavisto, Pertti Taivalo ja Juha Koutonen. Vitoslohko Jarkko Komula, Jarmo Suuronen, Jari Rantanen, Markku Kinnunen, Toni Torniainen, Sami Reijonen, Ville Petäjämäki ja Olli Reijonen. Jaa, sinne meni veljekset saman lohkoon. Kutoslohko Vesa Nuutinen, Juha Mäkinen, Turpio Gustafsson, Marko Huovila, Kenneth Jungars, Teuvo Haverinen, Tatu Pehkonen ja Jaakko Kiiski. Seiskalohko Ulf Seeder, Kirsi Viinikainen, Miika Kangas, Jarkko Rönkkö, Mauri Heiskanen, Jari Nieminen, Kullervo Lauri ja Kim Viljanen. Ja kasilohko Petri Korte, Markku Ukomaanaho, Janne Kiiski, Jarmo Nissilä, Mikko Suominen, Timo Hirsimäki, Janne Tilus ja Paavo Müller. Näin, näillä mennään eteenpäin ja tervetuloa sitten taas pelaamaan. Ei muuta kuin moi moi. Moi moi.